Jopon etukorin asennus vie aikaa noin 15 minuuttia. Ensiksi avataan ohjauskannattimen pultti 6 mm kuusiokoloavaimella. Sen jälkeen ohjaustanko nostetaan pois. Ohjainlaakerin mutteri avataan 32 mm kiintoavaimella tai isolla jakoavaimella. Mutterin alla oleva lukitsinprikka korvataan korin mukana tulevalla kannakkeella. Ohjainlaakerin mutteri laitetaan takaisin ja kiristetään paikoilleen. Tämän jälkeen ohjaustanko laitetaan paikoilleen. Varmista, ettei ohjaustanko jää liian korkealle. Tangossa on merkit ylimmälle asennolle. Kannatinpultti kiristetään ja suojatulppa laitetaan paikoilleen. Korin etuaisa tulee pyörän mutterien alle. Avaa ja kiinnitä yksi puoli kerrallaan, jotta pyörä pysyy paikoillaan. Kupumutterit kiristetään ensiksi vain käsin. Seuraavaksi kori kiinnitetään paikoilleen. Korin yläkannakkeessa on reilu säätövara korin asennolle. Kaikki osat kannattaa kiristää ensiksi vain käsin. Korin etuaisan yläosa kiinnitetään korin pohjan alle tulevalla metallilevyllä. Levyssä on kierteet, joihin pultit kiinnitetään. Kun kori on halutussa asennossa, pultit ja mutterit kiristetään työkaluilla. Lopuksi etupyörän mutterit kiristetään kunnolla paikoilleen. Jopon etukoreja saa hyvin varustelluista pyöräliikkeistä.